No niin, moi. Haluan mukaan pelaajilta. Moi. Hei, tuli jo mulla vähän tämmönen vastu ääni. Mutta joo, tosiaan meikä on vielä kippeää. Mutta hei, tykkää videosta ja tilaskanaa, jos et ole jotain tehty. Ja hei, tykkää video, niin mä palaan muun. Eli jos tää video saa 500 tykkäystä, niin mä palaan muun. Hei, mutta joo, tosiaan. Mutta jo video otsikossa näitäkin, niin kyllä. Jeppe Pääkkönen palasi salkkareihin. Elikkä jos joku ei kuka Jeppe Pääkkönen, hän on elokuvanäyttelijä, joka on 18 vuotta sitten palasi salkkareihin. Ja hän palasi nyt semmoseen Pitla ja Satu videosarjaan 9 päiväksi. Mä voin tehdä pikku pätkänä tähän haastattelustaan, jonka mä voisin laittaa tähän kohtaan nyt näkyville. Eli mua on muutaman kerran kyselty tässä vuosien aikana tekemään jotain pientä paluuta tai comebackia tai vierailua salkkareihin, mutta oli ensimmäinen kerta, kun mä sitä harkitsin, ja syy siihen oli se, että mulla oli selkeä suunnitelma. Mä halusin lahjoittaa tämän palkan, joka mulle tästä kuvauspäivästä maksetaan, niin semmoiseen kohteeseen, hyväntekeväisyyskohteeseen, joka on mun sydäntä lähellä. Eli mä en ota tästä, niin kuin, tästä kuvauspäivästä tai näistä jaksoista, joissa mä esiinnyn, niin mitään palkkaa itselleni, vaan mä ohjaan sen suoraan hyväntekeväisyyteen ja tarkemmin sanottuna Virtavesien hoitoyhdistykselle, joka on semmoinen voittoa tavoittelematon hyväntekeväisyysyhdistys. Joka eli hän palasi tähän viikkojaan Satuun. Ja joo, tosiaan, niin, en mä oikein muuta saa sanoa. Mä olin tuossa viikkoja Satussa, hän sanoi, niin kuin tuossa alattelussa näitäkin, niin hän sanoi, että yhtenä päivänä kuvattiin tuon koko höskä, että niin, ja niin, eikä hän oli niin kuin yhden päivän palkkareissa. Ja mikä hienoita, niin hän halusin laittaa tuossa palkkion myöntekeväisyyteen. Eli hän laittoi palkkion myöntekeväisyyteen, minkä hän sai tuosta videosta ja tuosta kuvauspäivästä. Ja niin, tosiaan, niin. Eli tämmöinen geissi tällä kertaa. Ja niin, en mä oikein muuta taas sanoa, että hieno juttu. Heidän tyttö jo on silloin kattunut salkkareita, kun Jeppe tai Jeppe, tai mikä onkaan, niin oli salkkareita mun alkuaikoina. Itse olin silloin niin pieni, että en muuttanut sen yhteydellä mitään. Mutta joo, tosiaan. Se oli tämmöinen uusi video, mutta en ole itse kattunut sitä sarjaa, on ihan kiva tietää. Ja niin, en mä oikein tiedä. Mutta joo, tosiaan. Enkä mä oikein sen kummempaa, että ihmiset tykkäykset tulee videolla ja vaikka on jostain jotain tehnyt. Ja joo, enkä mä oikein sen kummempaa. Se on ensi video. Moi moi. Enkä tykkää videosta ja tilaa kanavaa. Se on moi moi.